ja me olipa hyvä, että tulitte kuulolle. Nyt on mennyt aivan, aivan, aivan liian pitkälle. Mun suuri suosikki, eurojuusto, makso tänään euro 10 senttiä. Kelakkaa eurojuusto, maksaa euro 10. Miten voi olla? Onko se enää eurojuusto? Mitä tapahtuu eurolla? Ja tässä ei tietenkään ole syyllinen McDonald's eikä yksikään yrittäjä, vaan me on onneton rahajärjestelmä. Jos katsotte edellisen video, kolme pointtia, miksi, miksi bitcoin ei tule koskaan kuolee. Meillä no, on tämmöinen kantilioefekti ja nyt me tässä nähdään sen niin kuin konkreettisesti, mitä se tarkoittaa, kun keskuspankkiri painaa rahaa omaan taskuunsa ja saa siitä täyden hyödyn ja me loppukäyttäjät saadaan sitten maksaa euron juustosta euro 10 eli Tämä johtaa siihen, että kaksi viikkoa sitten tuli tämä muutos, kaksi viikkoa sitten olisi kannattanut jo käyttää rahat. Voitte kuvitella, mihin tämä johtaa jo globaalissa skaalassa, kun raha on niin heikko, että se mieluummin laskee käsistään ulos ihan minkä tahansa paskan ostamiseen, kun säilystäne. Ja tässä onkin se bitcoinin nerokkuus. Se ohjaa, tulee väkisinkin ohjaan tulevaisuudessa kulutuskäyttäytymistä. Niin kuin esimerkiksi metrossa tänään näin, just se, joku on uuden pahvipulla. No varmaankin hyvä juttu sillä, jos ajattelee, että tulee paljon just muoviroskaa ja näin. Mutta mitä, jos me vähän syvemmälle ongelman juureen ja korvattaisiin rahaa sellaisella, että ihmiset ei halua kuluttaa sitä. Silloin ihmiset ostas ainoastaan vain asioita, joita he ab absoluuttisesti tarvitsevat. Niin kuin just ruokaa, vaatteita, tällaisia äh, Opiskelee, mitä nyt sitten onkaan, mitä ihminen katsoo elämässään tarpeelliseksi, oikeasti ja hyödylliseksi. Kaikki turha paska pois. Ihan vaan rahaa vaihtamalla. Sen takia ostakaa bitcoinia ja muistakaa toksisuusun välittämistä. Niin en malta sen verran olematta vielä palaamatta asiaan, että tosiaan tämä on ikävä, ikävä semmoinen piilotettu vero tämä inflaatio. Sillä ei pääse pakoon paraskaan verosuunnittelija. jos käyttää tätä fiat poista rahaa, niin sille joutuu al alistumaan ja sitten joutuu kikkailemaan jollakin tavalla käyttää jonkunnäköisiä vakuutuskuoria ja sijoitus, ä, tota, tällaisia instrumentteja, jotta pystytään ylipäätään säilyttämään se säästetty arvo inflaatiolta ja sen päälle tekee niin maltillista jonkunnäköistä kasvua, mutta kun nekin nojaa ja ne tuotot, niin sanotut tuotot mitataan fiat-rahassa, niin, niin täm, mikä on sellaista oikeasti niukkaa, mihin kannattaisi laittaa sit rahansa, esimerkiksi vaikka kulta tai asunnot tai bitcoin esimerkiksi, jotain miet miettimisen arvosta. Ja vielä sen sanon, että miettikää jokainen, kun katsotte tilipussia, että onkohan palkat noussut samaan tahtiin kuin hinnat on noussut, että tuommoinen niin 10 prosentin nousu hampurilaisen hinnassa saattaa kuulostaa pieneltä, mutta jos kaikki hinnat nousee tuolla tavalla, niin nouseekohan palkat samaan tahtiin, että mistä hän mahtaa johtua tällainen ikävä asia, että palkkatyöllä ei tuppaa pääsee rikastumaan, ettei se olisi vaan niin sy systeemiin rakennettu.